Tämä on nyt ensimmäinen podcasti ja tämä on toteutettu Sedun opiskelijan toimesta ja siellä on valmisteltu mulle kysymyksiä ja mä yritän vastata niihin parhaani mukaan. Kuinka sä valmistelet painonnasta ja henkisesti suurien sekä pienten kilpailujen varalla? No joo, käytännössä, eli henkisen valmennuksen ja henkisesti valmistautuminen tuollaisiin isompiin kilpailuihin, niin yleensä ennen isompia kilpailuja on pidempi jakso, missä tehdään useamman kerran samassa treenissä esimerkiksi 4-6 toistoa, 4-6 sarjaa kilpailuissa oletetulla aloituspainolla. Ja tämä luo sen, että sitten kun reeneissä on esimerkiksi 4-6 kertaa saatu joku paino nostettua onnistuneesti, niin se johtaa siihen, että urheilija kokee henkisesti, että se paino, millä kilpailuissa aloitetaan, on varma, koska sen on reeneissä saanut 4-6 kertaa, niin silloin siihen voi urheilija luottaa myös, että se onnistuu kilpailuissakin se aloituspaino. Et se on ehkä sellainen niihin painoihin liittyvää henkistä valmennusta. Ja sitten keskusteluissa yleensä luon uskoa siihen tekemiseen, että jos on urheilijalla vähänkin epäilystä omasta kyvystä toimia, niin mä kerron ne realiteetit, mitä mä nostoissa näin ja mitä se käytännössä tarkoittaa. Ja sitä, mitä tarkoittaa se, että reeneissä ei välttämättä olla siinä parhaassa ennätyskunnossa, vaan se paras ennätyskunto yritetään yleensä ajoittaa sitten palautumisen kautta myös sinne kilpailuhetkeen. Millaisia asioita saatat huomioon suunnitellasi urheilijoille harjoitusohjelmia? Joo, varmaan ensimmäinen asia on se, että mikä on urheilijan tavoite. Se on ensimmäinen asia, mikä otetaan huomioon, että jos tavoite on parantaa esimerkiksi painonnostokilpailutulosta ja jos siihen on jotakin lukutavoitteita tai muita, se otetaan ensimmäinen huomioon. Tai jos urheilija on jonkun muun lajin harrastaja, esimerkiksi vaikka korkeushyppääjä, että mitä harjoituksia sille laitetaan, että jos sen tavoitteena on saada parempi ponnistusvoima kilpailuihin, niin se on ensimmäinen asia, mikä katsotaan. Sen jälkeen sitten, jos urheilija on mulle uusi, niin katsotaan lähtötilanne, eli mitkä on liikkuvuudet ja kehonhallinta painojen kanssa liikkuessa, jonka jälkeen sitten tietää, että minkälaisia harjoitteita sen perusteella lisätään. Ja sitten jos urheilija on entuudestaan tuttu, niin silloin katsotaan vähän sitä taustaa, mitä se, ja jos harjoitusohjelmia on aiemmin tehty tälle urheilijalle, niin siinä yleensä on sitten hyvinkin se taustatreenit tiedossa, joita mä sitten katon taustalle ja sen perusteella suunnitellaan siitä eteenpäin se mahdollisimman optimiharjoittelu sitten siihen tavoitteeseen nähden. Ja sitten uusille tuntemattomimmille henkilöille niin sitten kartoitetaan yleensä ne kaikki, että jos on jotain rajoitteita tai muita vastaavia, että on esimerkiksi, että käsi ei mene suoraksi, niin kuin esimerkiksi mulla oikea käsi ei mene suoraksi, tai jotain muuta vastaavaa, niin kaikki tällaiset mahdolliset jutut otetaan huomioon, että ihmisillä on niin paljon kaikenmoisia eri taustoista johtuvia vaurioita. Joku on voinut olla kolareissa ja joku on voinut olla jossain muussa, että on tullut joku tulehdus tai muuta vastaavaa hiljattain, niin ne pitää ottaa sitten kaikki harjoittelussa huomioon, ettei pahenneta tilannetta ja pyritään kehittämään sitten niitä osa-alueita parantumaan nopeammin tai kuntoutumaan siitä tilanteesta, mikä kenelläkin on. Entä sitten urheilijan loukkaantumiset? Miten saatat ne huomioon? Ja miten sä autat niitä palaamaan kilpailuun tai urheilemiseen takaisin? Tai aktivoitumaan. Miten sä autat niitä aktivoitumaan? Joo, eli jos urheilijalla on loukkaantuminen, vähän viittaa nyt tuohon aiempaan kysymyksen vastaukseenkin, eli se, että jos ajatellaan, että vaikka on ponnistuslajia, joko painonnostoa tai jotakin muuta hyppylajiin liittyvää juttua, niin siellä monesti sitten yleisimmät mahdolliset urheiluvammat liittyy
jänteiden ylirasitustiloihin tai tällaisiin, niin ne täytyy sitten aina ottaa siinä harjoittelun rasitustasossa huomioon. Eli se, että varsinkin jos on tuore vaurio jostakin loukkaantumisesta, niin silloin selkeästi vähennetään rasitusta siitä. Liikettä ei välttämättä lopeteta, se riippuu vähän mikä on tilanne, mutta se, että verta pitää kiertää hyvin niissä paikoissa, mihin on mahdollisia pieniä vaurioita tullut, jos liittyy jänteisiin tai lihaksiin. Ja sitten noi harjoitukset suunnitellaan sen mukaan, että kehitetään niitä ja kehon osia, mitä voidaan sitten kehittää, että jos polveen tai jalkaan tulee jotakin, niin pystyy reenaamaan käsiä, ranteita, sormen puristusvoimia, mitä tahansa keskivartaloa. Mä oon yleensäkin reeneissä sanon sen, että jos yksikin raaja vielä liikkuu, niin silti vielä voi tulla salille reenaamaan, että jos yksi etusormi on ainut, joka liikkuu, niin sitä pystyy reenaamaan. Että aina löytyy liikkeet, ettei tarvitse jäädä kotiin makaamaan ja murehtia sitä, ettei voi kehittyä. Ainut on sitten, että jos se loukkaantuminen vaatii sellaista totaalilepoa jollakin, niin silloin tietenkään ei voi niitä tehdä. Ja yleensä noi fyssariliikkeet tehdään reeneissä sitten vielä, ne tulee helpommin tehtyä, kun tulee salille, koska monesti se kotona tehdyt fyssariliikkeet saattaa helposti unohtua, kun kotona on niin paljon kaikkia muuta mukavaa tekemistä. Niin silloin kannattaa käydä salilla tekemässä ne liikkeet. Joo. Entä miten sä käsittelet urheilijoiden fyysistä ja henkistä väsymystä valmennusprosessin aikana? No tähän voisi ottaa eli urheilijan henkisen ja fyysisen rasitukseen voisi ottaa hyvän esimerkin siitä, että kova voimaharjoittelu on samaa stressiä kuin esimerkiksi joku kova opiskeleminen. Eli se henkisesti rasittaa ihmistä reilusti, niin esimerkiksi joku lukion koeviikot tai joku vastaavat, niin mä yleensä otan niitä huomioon, että mä kysyn porukalta, että kuinka teillä on, että joutuu paljon pänttäämään jotakin tietoa päähän, niin silloin voidaan harjoitukset suunnitella sillä, että meillä on kevennetyt viikot just silloin, kun koulussa pitää esimerkiksi treenata sitä aivokoppaa, niitä tenttejä varten, niin sitä on usein, se on aika hyvä esimerkki siitä, miten sitä henkisestä rasituksesta, kun se monesti liittyy reenin ulkopuolelle, että se reeni ei ole ihmisillä yleensä se ainut rasituksen aihe, vaan elämässä voi olla kaikenmoisia tilanteita, joita pitää ottaa sitten tuo reenisallekin huomioon, jos nämä asiat tulee tietoon, että turha sitä ihmisen mieltä on liikaa rasittaa liian kovilla reeneillä ja vaatimuksilla sitten silloin, kun on raskasta. Ja sitten jos se reeneistä taas ottaa huomioon, että kovin kilpailuihin yritetään satsata ja näin, niin se on se kannustaminen ja siinä mukana oleminen, että kun tehdään ne kovimmat treenijaksot, niin yleensä pitää luoda uskoa siihen urheilijaan ja tiedostaa se, että se kevyt jakso tulee sieltä myös. Ja sitten just tämä, että jos esimerkiksi nostot ei aina onnistu tai fiilis ei ole kohdallansa, niin pyrkiä sitten saada se reeni-into sellaisinakin päivinä ihmisillä aikaan, kun niitä ei huvittaisi tehdä. Ja tämä nyt lähinnä koskee silloin, jos on niin kuin lähivalmennusta, että etävalmennuksessa sitten ne on yleensä nämä puhelinkeskustelut, missä selviää asioita, mutta reeneissä näkee sitten paremmin, jos on paikan päällä, niin yleensä ihmisen fiiliksenkin, jos on pitempään reenannut valmennuksessa, niin sen oikeastaan tunnistaa ihmisestä heti, kun alkaa rasitus henkisesti tai fyysisesti olla liikaa. Eli millaisia strategioita sä käytät auttaisi urheilijoita parantamaan heidän heikompia osa-alueitaan? Joo, tämä on hyvä kysymys, koska toi harjoittelu on hyvinkin kohdistuu ja on hyvin tärkeää keskittyä näihin urheilijan heikoimpiin osa-alueisiin suhteessa siihen, mitä tavoitellaan. Että jos tavoitteena on esimerkiksi painonnosto, niin siinä on hyvä tarkalla silmällä katsoa heikkoja osa-alueita, koska esimerkiksi keskivartalon heikkous nostoissa on suuri riski tolle, että tulee jotain mahdollisia vaurioita sitten nostaessa. Sen takia keskittää hyvin paljon siihen keskivartalon reenaamiseen ja nostoissa katsotaan, että se nosto näyttää jykevältä ja tukevalta nostaessa. Ja sitten jos puhutaan heikoista kohdista sillä tavalla, että on puolieroja tai esimerkiksi on joku leikkaus ollut taustalla tai on joutunut vaikka
autokolariin tai muuhun, niin silloin on helposti voinut muodostua puolieroja toiselle puolelle lihaksistoihin, niin näihin lähden yleensä taklaamaan sillä, että se reeni toteutetaan sen heikomman lenkin niin kuin tason mukaisesti, eli se, että se terveempi pitää parempi puoli lihaksistosta pääsee niissä harjoituksissa helpommalla ja ennätykset ja luvut lasketaan tasan tarkkaan sen heikomman puolen mukaan. Silloin se heikoin puoli vahvistuu ja se vahva puoli pysyy siinä samassa ja se heikompi ottaa kiinni ja silloin saadaan tasapuolisempia ja turvallisempia nostoja. Sama pätee liikkuvuusongelmiin, jos on esimerkiksi puolieroja liikkuvuudessa nilkoissa. Varsinkin jos on nilkoissa puolieroa, mitä saattaa esiintyä esimerkiksi, jos on kamppailulajia harrastanut, niin se yleensä, jos takimainen tukijalka, niissä on yleensä nilikka on notkeampi. Se voi johtaa siihen, että kun mennään pohjakyykkyyn, esimerkiksi takakyykyssä ja etukyykyssä, koska se toinen nilikka on notkeampi, niin silloin pakkaa ihan siellä pohjalla lantio pikkusen keinahtaa, joka tekee sitten ihan turhan liikkeen tuonne alaselkärankaan, niin sellaisissa kohdissa täytyy myös se nilikan notkistelu painottaa sillä, että se tasaantuu se puoliero. Se on aina sen heikomman lenkin mukaan mennään, jos reeniohjelmakin suunnitellaan, niin se katsotaan se, että jos vasen käsi on heikompi, niin se taso katsotaan sen vasemman käden mukana. Ei pyritä tekemään sitä vahvemmasta kädestä liian niin kuin suhteettoman vahvaa siihen toiseen käteen, vaan pyritään tasaamaan se niiden ero. Otatko sä ravinnon huomioon näissä valmennuksissa ja koetko, että ravinnolla on iso merkitys tässä lajissa ja sun valmennuksessa? Joo, toistaiseksi en ole ottanut tuota ravintopuolta. Suosittelen syömään monipuolisesti, mutta minulla ei ole henkilökohtaisesti riittävästi tietämystä tällä hetkellä, että mä rupeaisin suoraan ohjeistamaan urheilijoita, muuta kuin sen verran, että riittävästi pitää proteiinia saada ja tällaisia suositusmääriä. Että millin tarkkaa ruokavaliota en ole lähtenyt markkinoimaan. Siellä kissa maukuu. Varmaan nälkä. Sitten eli en ota ruokavaliota muulla tavoin huomioon muuta kuin sen, että ohjeistan urheilijoita syömään monipuolisesti ja sitten kun oikein aktiivisesti vahvasti treenaa, niin meilläkin on sitten joku ottanut ulkopuolisen ravintoterapeutin tai jonkun muun vastaava, joka suunnittelee ruokavalion siihen harjoitusohjelmaan sopivaksi sitten näitä, että itse olen todennut, että sitten kun koen, että itsellä on riittävästi tietotaitoa tästä, niin siinä vaiheessa mä rupean sitten tarkempia suosituksia antamaan, että lähinnä sellaisia peristuntumasuosituksia annan urheilijoille, että silloin pitää riittävästi syödä, kun reenataan kovaa ja reeneihin on hyvä tankata vähän ennen reenejä, että jaksaa sitten tehdä ne kovimmat treenit läpi. Että millaisia harjoitteita ja tekniikoita käytät kehittääksesi urheilijoiden räjähtävää voimaa? Joo, se on hyvä kysymys. Siihen voidaan tehdä monenmoisia harjoitteita. Yksi hyvä esimerkki räjähtävyyden harjoitteluun on hypyt. Meillä hyvin tyypillistä, että hypitään riman yli reeneissä. Sitten voi tehdä boksihyppyjä. Sen lisäksi sitten esimerkiksi raakarinnalle käännöt. Monesti sitten esimerkiksi tempaus lantiolta, pukilta. Siinä pystytään vähän kevyemmillä painoillakin saada hyvin räjähtävyysharjoittelua aikaan. Ja nämä on ehkä raakanostot ja sitten nämä hypyt ja sellaiset harjoitukset, missä pyritään täysiä suorittamaan se räjähtävä liike. Ja tämä liittyy sitten aina siihen, että jos urheilijalla on muuta harjoitteita tai kilpalajeja, missä hypitään tai tehdään räjähtäviä liikkeitä, niin silloin tuossa painostoharjoittelussa ei tarvitse niin paljon esimerkiksi tehdä hyppyjä, jos laji on sellainen, että siihen liittyy hyppimistä paljon, koska se sitten taas rasittaa paljon enemmän niitä jänteitä sitten siinä harjoitellessa. Että mikä monestikin just hyppijöitä vaivaa on ne hyppäjän polvi, missä jänteet on vähän ylirasituksessa, niin
Mutta niihin on taas sitten hyviä harjoitteita, mitä voidaan salilla tehdä vahvistaakseen niitä jänteitä, että niihin ei tule ylirasituksia. Kuinka arvioitte seuraatpa urheilijoiden edistymistä pitkällä aikavälillä? Joo, eli käytännössä se seuranta, mitä mä pitkällä aikavälillä teen, niin mulla on niille urheilijoille, joilla mä suunnittelen reeniohjelmat, niin mulla jää kaikki digitaalisesti tuonne tallelle ja osan henkilöiden kanssa ollaan otettu käyttöön tuollainen erillinen sovelluskin, minkä mä oon itse tehnyt, kännykkäsovellus, mihin niitä harjoituksia tallennetaan. Ja sieltä mä saan tehtyä sitten pitkän aikavälin seurantaa niistä kilomääristä ja tuhansista kiloista, mitä tehdään. Ja sitten näissä pitkällä aikavälillä käytännössä sitten nämä kilpailutulokset ja ennätysten kehittyminen prosentuaalisesti siihen omaan niin kuin, tulostasoon nähden, niin aika ajoin teen niistä tarkasteluja. Ja mulla on yleensä joku näkemys, että mihinkä se voisi johtaa sillä tahdilla, mitä urheilijalla on mennyt. Ja jos ne kehitykset ja muut on pitkällä aikavälillä sen suuntaisia, että se menee ylöspäin, niin sitten pystyy hyvin arvioimaan, että mihin se saattaa todennäköisesti siitä myös jatkua. Et mulla on hyvin tarkasti ne digitaaliset tiedot näistä reeneistä, että mun on helppo tehdä käyriä ja sun muita sitten niistä aina tarvittaessa silloin, kun niitä palataan niihin lukuihin. Onko sulla aikomusta sitä kännykkäsovellusta niin kuin julkistaa kaikille käyttöön? Joo, itse asiassa on jo siinä vaiheessa, että kun mä saan tarpeeksi testattua ja mulla on sellaiset testihenkilöitäkin, jotka on halunnut sitä kokeilla ja mulla on työn alla siitä myös seuraava versio, missä tulee olemaan, on myös valmentajille niin kuin mahdollisuus saada niin kuin käytettyä niitä metodeita ja niitä laskentoja, mitä mä käytän siinä omassa suunnittelussa. Et se tällä hetkellä se systeemi, mun treenien suunnittelusysteemi pohjautuu tuonne Googlen työkalujen alla ja sitten nämä urheilijoiden reenien kirjaussovellus on myös sitten tuo Googlen palvelujen alla oleva sovellus, jota käytetään ja se on mahdollista jossain kohtaa, että se tulee kaikille mahdolliseksi ladata esimerkiksi sitten sovelluskaupasta ja ottaa käyttöön, että se on vain ajan kysymys sitten, kun se kehitys on siinä vaiheessa. Tuleeko se olla ilman? Hintatasosta en osaa vielä sanoa, että kaikki liittyy kaikkeen, että hyvin edullisiahan noita tuollaisia perusreenien kirjaussovelluksia on olemassa, mutta se riippuu sitten todennäköisesti siitä, että minkälaisia ominaisuuksia siihen laitetaan siihen sovellukseen, että onko siinä, mitä kaikkea siihen sisältää, niin tulee se hinta siihen sitten määräytymään. Mutta tavoitteena ilman? Joo, tavoitteena varmasti piirroskäyttönä ilmainen todennäköisesti, että pääsee kokeilemaan, että mitä se on. Mutta tarkoitus olisi saada mahdollisimman paljon hyötyä urheilijoille niistä ja apua siitä, että urheilija ymmärtää, mitä se henkilökohtainen reeni on ollut, että sieltä saa sitä tilastotietoa ja muuta sitten pihalla. Käytätkö videon analysointia ja teknologiaa urheilijoiden tekniikan parantamisessa tai ylipäätään urheilijan parantamisessa? Kyllä joo. Se videoanalysointi on varsinkin silloin, jos urheilijalle täytyy, jos mä näen silmällä jonkun asian ja mä kerron sitä, niin se on helppo, jos ottaa videokuvan ja pystyy näyttämään hidastettuna sen, mitä itse yrittää kertoa, koska puhe voidaan tulkita, kun jos sä sanallisesti sanot jonkun asian nostossa, niin jollekin, jos sanotaan, että pitäisi vetää loppuun asti, niin kaikille se loppuun asti vetäminen nostossa tarkoittaa vähän eri asiaa. Toisille se voi tarkoittaa sitä, että vedetään käsillä loppuun asti. Toisilla se voi tarkoittaa sitä, että vedetään hartiolla loppuun asti. Toisilla se voi tarkoittaa sitä, että vedetään jalat suoraksi. Joillakin se voi tarkoittaa, että pitää ojentaa nilkat pidemmälle suoraksi. Niin silloin kun se videosta näyttää sen asian, niin siihen jää vähemmän sitten sitä tulkinnan varaa. Koska näihinkin mä oon törmännyt muutaman kerran, että se mitä mä sanon tarkoittaa mulle eri asiaa kuin mitenkä se urheilija sen ymmärtää siitä, koska kaikki riippuu taustoista ja muista, että minkä tyyppistä
näkemystä ja mitä sanoja on käytetty missäkin vaiheessa harjoittelua, niin tulee ne käsitykset. Niin se videomateriaalista osoittaminen tekniikka. Ja itse tietenkin sellaista, koska se tapahtuu hyvin nopeata se tempauksessa ja työnnössä ne liikkeet, niin hidastukset on todella hyviä siihen analysointiin. Mutta paras on siinä, että pystyy näyttämään urheilijalle ne asiat. Ja pysäytyskuvia, kun ottaa niistä, on helppo lähettää WhatsAppillakin kuvakauppaan. Niin kuin tässä hiljan justiin lähetin perusteluja, minkä takia urheilija on todella vahva, niin kuvakaappauksen hänen nostostaan, että hän näki itsekin, että kuinka korkealle se nousee, että se voimatasot on tullut ylöspäin. Sitten millaisia neuvontastrategioita käytät auttaaksesi urheilijoita käsittelemään paineita? Neuvontastrategioita, eli miten mä autan urheilijoita käsittelemään paineita. Tai vedetään alusta. Onko sulla jotain neuvoja urheilijalle, jolla saattaa olla jotain paineita jostakin, ihan sama mistä aiheeseen liittyen? Joo, jos urheilijalla on paineita tai ressaa jotain tapahtumaa tai tekemistä tai kilpailua, niin se millä sitä jännittämistä ja stressiä saa pienemmälle on tehdä niitä asioita enemmän, mikä ressaa ja jännittää. Eli jos kilpaileminen jännittää, niin enemmän kilpailuihin, pieniin kilpailuihin, eikä laita niihin joka kilpailuun liian kovaa tavoitetta, että voi tehdä, jos on vaikka salikisoja jossakin tai pienempiä kilpailuja, käy niissäkin nostamassa vaikka reenipainot. Ei tarvitse aina yrittää sitä maksimia takoa, jos reenijaksokin on sellainen, että ei ole tarkoitus takoa maksimia, mutta pelkästään se, että kun käy niissä kilpailuissa riittävän paljon, niin se rupeaa tulemaan tutummaksi se tekeminen ja se ressi ja paine pois. Ja sitten se, että jos joku asia murehduttaa tai näin, niin sitä kannattaa puhua muille tai valmentajan kanssa, jos tuntee jotakin ressiä tai jotakin, että jos on hyvinkin vaativa itseään kohtaan, niin se voi helpostikin aiheuttaa paineita, että pitäisi olla jossakin tietyissä luvuissa, niin kannattaa jutella valmentajan kanssa aiheesta ja sieltä saa realiteetit ja sitten se, että sä puhut toisille ihmisille asiasta, mikä sua ressaa, niin se yleensä aina helpottaa sitten joka kerta, kun sä sitä aiheesta puhut, että sitä ei kannata itse pyöritellä pään sisällä. Itsekin tiedän sen, että urheilijana, että minkälaisia ressitiloja ja paineita se voi tuottaa erilaiset kilpailut ja tällaiset. Tein lisäkysymyksiä, niin kuinka integroit monipuolisen liikkuvuus- ja venyttelyohjelman urheilijan harjoitusohjelmaan? Joo, eli tällä hetkellä noi liikkuvuus- ja venyttelyohjelmia en ole suunnitellut erikseen harjoitteluohjelmaan. Eli siellä mun treeniohjelmissa, mitä mä teen, niin on pääliikkeet ja yleensä sitten ne, jotka on paikalla tuolla meillä reenaamassa, niin silloin mä ohjeistan ne venyttelyt ja tällaiset. Ja ehkä puhelinkeskusteluissa jutellaan niistä, mitä liikkeitä olisi hyvä liikkuvuusasioita tehdä. Työn alla ja tulossa on samanlainen reenien suunnittelu, mikä sisältää sitten näitä venyttelyliikkeitä ja muita. Mutta käytännössä tällä hetkellä se on sillä tavalla, että meillä paikan päällä ollessa mä ohjeistan ne venyttelyt ja muut, mitä siinä jaksossa pitää tehdä. Ja sitten nämä, jotka on etävalmennuksessa, niin siellä on puhelinkeskustelussa jutellaan yleensä vähän minkä tyyppisiä liikkeitä olisi hyvä tehdä. Mutta työn alla on se, että tulisi myös sitten suunnitelmallinen venyttelyharjoittelu ja oheisliikeharjoitteluohjelma näiden pääliikkeiden lisäksi, jota urheilija voi sitten toteuttaa. Mitä tavoitteita sulla on valmentajana vuodelle 2024? Mitä tavoitteita mulla on valmentajana vuodelle 2024? Varmaankin tässä sama tavoite kuin periaatteessa edellisinä vuosina. Auttaa mahdollisimman paljon tämän hetken valmennettavia. Sitten auttaa niitä, jotka haluaa uusina tulla mun valmennuskuvioihin ja reenikuvioihin. Jos tavoitteena nyt pitäisi jotakin lukuja laittaa, niin ehkä se, että saada mahdollisimman
hyvin prosentuaalisesti kaikille urheilijoiden tavoitteita lähemmäs sitä, mikä niiden tavoite on, tai jopa sitten ohitte. Suoraan varsinaisia lukuja noihin niin kuin valmentajan tavoitteisiin mulla ei ole. Mutta toi oli hyvä kysymys. Hyvä kysymys. Ehkä mun täytyisi kirkastaa noi valmennukselliset tavoitteet myös ehkä niin kuin itsellekin lukujen muodossa, niin minä voin katsoa, että se on nousujohteista tämä oman valmennuksen kehittyminenkin, että ehkä siihen tässäkin voisi laittaa, että ehkä tavoitteena ehkä voisi olla, että tänä vuonna saisi laajennettua tietotaitoa pikkusen enemmän sinne venyttely- ja liikkuvuuspuolen harjoitteluun niin kuin tutkimiseen, että mulla on tuossa voimaharjoittelusta tutkinut hyvinkin syvällisesti ja paljon kaikenmoisia asioita, että sieltä on tietotaitoa hyvin paljon, että vähän vähemmälle on jäänyt nämä venyttelypuoleen ja nämä, että ehkä sinne mä laitan tavoitteeksi, että pitäisi muutama kirja käydä syvällisesti läpi tänä vuonna. Se voisi olla ehkä hyvä sellainen lisätavoite näiden muiden voimaharjoittelututkimisien lisäksi. Sitten saako sulta valmennusta perustreenaamiseen ja salilla käymiseen ilman mitään niin kilpailutavoitteita? Joo, se on aina urheilijan itse omien tavoitteiden mukaiseksi, että jos on tarve saada peruskuntoa vain ja tällaista, niin se on mahdollista. Ja sitten jos on kilpaileva urheilija, niin heille on sitten erityyppinen lähestyminen niihin kaikkiin. Samat periaatteet pätee kaikilla, mutta se tavoitteellisuus tekee niistä harjoittelusta ehkä aavistuksen niin kuin raskaampaa sitten ajoittain. Että kaikilta lähtökohdista ei tarvitse olla välttämättä se kilpamenestys tai tällainen, että se tavoite voi olla ihan vain se, että peruskuntoa paremmaksi, tai tavoite voi olla ihan se, että pystyy niin kuin palautumaan vaikka jostakin onnettomuudesta tai jostain rauhallisesti ja tavallisen turvallisesti sitten, niin toistaiseksi en ole rajannut sitä pelkästään kilpaurheiluun, koska se sisältö on periaatteessa ihan sama, että jos joku on ollut vaikka autokolarissa ja joku lihas ei toimi kunnolla, niin sehän on tavoitteellista harjoittelua se, että siihen saadaan lisää voimaa. Vaikka ne luvut olisi pienempiä kuin aiemmin, mutta se on, samat metodit toimii, mutta ne vaan mennään sen tilanteen ehdoilla. Että ihan kaikki lähtökohtaisesti ja ehkä painotus voi olla tuolla vapaille painoille kuitenkin tässä mun suunnittelussa, että toki se ei ole este, että laiteharjoittelua laitetaan, mutta vapaalla painolla kuitenkin pystyy tekemään yhdellä liikkeellä 5 laiteliikkeen niin kuin asiat silloin, jos haluaa kehitystä kehoon, niin, ja vähemmän on reenannut, niin vapaalla painolla saa aika paljon enemmän niin kuin ajankäytöllisesti kehitystä. Mikä on sulle tärkeintä valmennuksessa? Mikä on mulle tärkeintä valmennuksessa? Urheilijat ja se, että niillä on hyvä fiilis tehdä sitä raskasta työtä, mitä ne joutuu tekemään, koska se hyvät tulokset on seurausta kovasta harjoittelusta. Kova harjoittelu ei välttämättä ole aina se mukavinta työtä. Toki siitä oppii nauttia ja jos nauttii siitä, mutta se, että urheilijat, että niillä on hyvä fiilis ja että ne kokee kehittyvänsä. Eli se on mulle hyvin tärkeää, että se fiilis, vaikka tulisi tilanteita vastaan, että tulokset putoaisi syystä tai toisesta, tulee loukkaantuminen tai jotain muuta vastaavaa, niin silti, että se fiilis on eteenpäin vievä ja että urheilijalla on hyvä olla. Ja sitten se johtaa siihen, että urheilijat treenaa kovaa ja sitten kun ne treenaa kovaa ja riittävän pitkään, niin sitten niistä tulee kovia. Työ tuottaa sen tuloksen.
onko sulla mitään, mitä sä haluat tuoda silleen esille, niin kuin jotain aiheita, kysymyksiä, mitä sä haluat tuoda esille? Onko jotain? Mitä mä haluaisin tuoda esille? Tämä voidaan varmaan silleen puhuttaa, että jotakin sellaista esimerkiksi, mitä usein tulisi vastaan, mitä olisi ihmisten hyvä ottaa huomioon esimerkiksi. Yhden asian mä ehkä haluaisin tuoda esille, että kannattaa tehdä hyvä lämmittely. Sitten toinen asia, kovia ja raskaita painoja kaikki haluaa ja tykkää tehdä, mutta pari sellaista asiaa, jotka ehdottomasti mahdollistaa huipputulosten tekemisen on se, että oppii tekemään hyvän lämmittelyn, että olkapään kaikki lihakset on lämpöisiä muidenkin nivelten, riippuen mitä harjoituksia siinä harjoituksessa tekee, niin niihin keskittyy enemmän. Ja toinen asia on sellainen, että sitä liikkuvuutta pitää lisätä ja ylläpitää koko ajan. Eli ihan sama mikä lähtökohta on, niin liikkuvuutta kannattaa lisätä. Kannattaa olla niissä asennoissa, missä on vaikea olla. Kyykyssä kannattaa olla paljon, nilkkoja venytellä. Nilkkojen notkeus on se suurin tekijä näissä, varsinkin vapaalla painolla painostoliikkeitä tehdessä. Nilkkojen notkeus mahdollistaa hyvät kyykkyasennot, helpommat ylösnousemiset kyykyistä ja ehkä se alaselän ylirasitusta liikkeissä. Toinen on olkapäinen notkeus. Tavoitteena on, jos tekee painonnostoliikkeitä, niin pitää mennä kädet suorana, jos vie kepin tuosta kädet suorana ylitten, niin pitää saada kapeammalta kuin on tempausote. Eli jos sun tempausote on joku, niin sun tavoitteena on lähestyä sitä niin, että sä pystyt helposti tempausotteella pyöräyttää kädet ympäri, niin silloin sä voit turvallisesti päästää sen painon ylittä. Et ne on ehkä ne kaksi asiaa, mitä helposti jää ihmisten, niin kun ajatellaan voimaharjoittelua, niin ajatellaan se, että siellä tehdään vain sitten sitä voimaa lisää, mutta se ei ole kaikki kaikessa, vaan liikkuvuus mahdollistaa sen, että niitä kaatumisia ja loukkaantumisia ei sitten tule niin helposti. Onko sulla tavoitteena saada aktivoitua mahdollisimman paljon ihmisiä? Tai silleen niinku... Toi ehkä on hyvä kysymys silleen kun... No joo, toi oli hyvä kysymyksen hakeminen. Voisin sanoa, että tohon, jos sä esität, että onko mun tavoitteena saada aktivoitua mahdollisimman paljon ihmisiä, mä sanoisin, että mun tavoitteena on saada autettua mahdollisimman paljon niitä ihmisiä, jotka haluaa kehitystä tai jotain asiaa. Mulla on tavoite auttaa heitä mahdollisimman paljon. Että se määrä ei niinkään vaan se, että he saisivat sitten sen avun. Ja jos mä koen, että mä en pysty auttamaan näitä ihmisiä, niin mä voin sitten yrittää löytää henkilön, joka pystyy sitten auttamaan niissä asioissa. Onko sulla tavoitteena laajentaa englanninkielistä tai jollain tavalla, jos tulee vaikka vastaan joku ihminen, joka ei puhu suomea, niin oletko sä avoin neuvomaan ihmisiä, jotka ei puhu vaikka suomea? Tai... Joo, kyllä. Eli pystyn toimimaan englannin kielelläkin näitä valmennushommia tehdessä. Että ei ole väliä, että jos ei puhu suomea tai äidinkieli ei suomi. Että jos englanti taittuu, niin mullakin se taittuu ainakin jollakin tasolla, että pääsee yksi yhteen. Ja ei haittaa, vaikka ei yhteistä kieltäkään ole, että kyllä niin kuin olisi ihan mielenkiintoista toteuttaa painonnoston opettaminen sillä lailla, että kummallakaan ei ole yhteistä kieltä, millä puhutaan. Että kyllä se eleillä ja näyttämällä uskon, että varmaan se olisi ihan mielenkiintoinen nähdä, että kuinka se sujuisi, jos ei kumpikaan ymmärrä kummankaan puhetta ja kaikki joo. Niin, katsotaan vielä tarkemmin ne päivät, niin mä saan tehtyä sen suunnitelman vähän.
Jes. Juu, tehdään näin. Jes, moi. Sopivasti tuli reenipuhelu. Koetko sä, että liikunnalla ja yleisellä aktiivisuudella on merkitys stressinhallintaan, stressin lieventämiseen ja mielenterveyden ylläpidossa? Joo, kyllä ehdottomasti, että sitähän on tutkittukin, että liikkuminen auttaa stressihallintaa ja sitten mitä urheilijoilta, kun tulee urheilijoita tai uusia, jotka aloittaa lajin tuolla salilla, niin monesti tulee jälkikäteen sitten, kun ne on muutaman viikon tai muutaman kuukauden reenannut, niin yleensä tulee sellaisia asioita ilmi, että he kertoo, että mitä kaikkea positiivista heidän elämäänsä on nyt tullut sen vuoksi, että kun he on liikkunut, esimerkiksi on tiettyjä kipuja kadonnut tai puutumisia poistunut käsistä tai jalasta ja kaikenmoista sellaista. Ja sitten se, että jaksaa paremmin liikkua, ei sillä lailla hengästy niin helposti asioista. Ja varsinkin meillä, että kun noihin jalkoihin tulee hyvinkin voimaa, niin se vaikuttaa niin moneen elämän asiaan sitten kaikessa ja tuohon keskikroppaan ja opitaan se nostotekniikka sun muuta, niin siellä on niin paljon positiivisia asioita tullut kun tuon lajin aloittaa, että ehdottomasti vaikuttaa positiivisesti. Ja jos ajatellaan muiden lajien harrastajia, niin sieltä tulee positiivista kommenttia myös, kuinka tietyt asiat heidän lajissaan on ruvennut muuttumaan paremmaksi sen vuoksi, että kun on niitä oikein suunniteltuja ja valittuja harjoitteita, jotka on johtanut sitten asioiden parantumiseen heidän lajissaan, niin kyllä positiiviset kehittymiset aina tekee mielenterveydelle ja mielelle hyvää. Miten löytää ilo liikkumisesta arjen kiireiden keskellä? Okei, miten löytää ilo liikkumisesta arjen kiireiden keskellä? Varmaan sillä, että ei laita itselleen liian kovia vaatimuksia sen liikkumisen suhteen. Se voi riittää se, että aloittaa pelkästään sen liikkumisen rutiinin. Se voi olla ihan niin, että käy 10 minuutin tai 5 minuutin kävelylenkillä tai jotain muuta, tekee 5 vatsaa kerran päivässä. Se riittää, että sä aloitat sen tekemisen. Silloin sit on helpompi jatkaa, mutta jos sä ajattelet, että okei, nyt mun pitää ruveta treenaamaan 2 tuntia joka päivä, niin se kynnys kasvaa ja se ei ole mukavaa, koska se ahdistaa se aloittaminen. Kannattaa aloittaa pienestä. Vaikka venytellä nilkkoja joka aamu 2 minuuttia ja sitten sitä tehdä ensimmäinen viikko. Sitten lisää siihen 2 tai 3 minuuttia jotakin muuta venyttelyä seuraavalle viikolle ja lähtee sillä pikkuhiljaa lisäämään, niin silloin siitä saa sen muuttumaan iloksi sen liikkumisen, mutta liian suuri elämän muutos yhtäkkiä voi joskus haastaa ihmistä sen verran paljon, että sitä ei tule aloitettua edes. Eli mäkin olen monesti sanonut, että salillekin voi tulla ihan vartiksi vain tekemään ihan vain lämmittely ja sitten jos ei muuta kerkeä tekee, niin se riittää. Se on enemmän kuin ei mitään. Ja se kehittää aina, kun sä liikut. Minkä ikäiselle sun treeniohjelmat soveltuu? Sanotaan näin, että jos kysymys on, että minkä ikäiselle mun reeniohjelmat soveltuu, käytännössä mun reeniohjelmat sovelletaan siihen ikään, eikä niinkään, että minkä ikäiselle ne soveltuu. Eli käytännössä se, että riippuen urheilijan iästä, niin reeniohjelmat suunnitellaan sen mukaan ja sitten myös niiden lähtökohtien mukaan, että sellaisia yleisohjelmia pystyy tekemään ja niihin mä sitten yleensä laitan sen, että minkä tyyppiseen se sitten soveltuu joku yleisohjelma, jos ei ole tiedossa sitä urheilijan taustaa näin, mutta jos se on henkilökohtainen ohjelma, niin silloin se on aina sovellettu siihen ikään ja lähtötasoon ja kaikkiin vaatimuksiin soveltuvaksi. Eli jos on esimerkiksi alaikäisiä urheilijoita, joille pitää treeniohjelmia suunnitella, niin siinä on ehkä hyvä olla sitten joku henkilökohtainen coachi tai huoltaja mukana sitten siinä kuviossa, että sen kautta saadaan se kokonaisuus sitten yhdessä sovittua ja sitten täysikäisille ja ehkä nyt yli 16-vuotiaatkin, niin siinä sitten
pystytään ottamaan se huomioon, että he on murrosien kynnyksellä tai murrosien ohittaneet henkilöt, ja niihin katsotaan sitten sopivat harjoitteet sopivilla rasitustasoilla niin, että se urheiluja kehittyy eteenpäin. Ja sitten jos on ikää enemmän, niin otetaan sitten niissä liikkeissä huomioon myös se, että siinä kohtaa yleensä ihmisillä sitten rupeaa notkeusasiat tulemaan vastaan, että ylläpidetään niitäkin, huomioidaan niitä erityisesti siinä, koska se vaikuttaa todella paljon sitten siihen mahdolliseen tuloksen tekoon se, että kuinka notkea sä otet. Jos ei pääse kyykkyyn enää, niin se haastaa huomattavasti sitten sen tuloksen tekoa, mutta jos se syvempi kyykky on mahdollista toteuttaa, tai olkapäät yleensä ihmisillä, olkapäät rupeaa niin kuin aika, jos katsoo ihmisiä, niin kyllä tämä suunta on se, mikä kangistuu ihan ensimmäisenä ihmisillä, että toi käsi ei mene sinne, ja mulla on hyvä paita kainalosta. Siellä on kainalossa hyvä reikä. niin tosiaan tähän suuntaan ihmisillä kangistuu aina ehkä ensimmäisenä olkapäistä, joka vaikuttaa sitten noihin painojen nostamiseen tai tavaroiden nostamiseen ylös, mihin tahansa. Kuinka päädyt valmentamaan painonnostoa ja mikä tekee sitä intohimoisia? Joo, eli kuinka päädyin valmentaa painonnostoa ja mikä tekee sitä intohimoisen. Itse olen harrastanut nuorena painonnostoa aktiivisesti ja voittanut alle 17-vuotiaana SM-kultaa ja sitten sen jälkeen ollut toiminnassa vielä, sanotaan, että siinä oli ehkä sellainen 17 vuotta reenaamistaukoa, off-seasonia välissä ja sillä lailla, että ehkä muutamia kertoja vuodessa ja välillä pieni pyrähdys siellä täällä. Ja menin sitten uudestaan vähän aktiivisemmin salille ja siinä tuli sitten joku ohjattavaksi ja sitten aloitettiin punttikoulutoimintaa ja sen jälkeen sitten meillä tuossa salilla lopetti aiempi päävalmentaja ja mä jatkoin sitten sitä tehtävää siitä suoraan. Ja ehkä koko elämäni mä oon näitä nostoja analysoinut ja miettinyt silloin jo 15 vanhanakin, niin hyvinkin syvällisesti mietin toisten urheilijoiden nostotekniikoita ja mitä niissä on hyvää ja mitä niistä voisi tehdä, mutta koskaan en käytännössä sitten niitä omia teorioita päässyt toteuttaa niihin, että joita mä nyt sitten on tässä kohtaa teoriat siirtänyt käytäntöön ja suurin osa niistä teorioista on sitten osoittautunut todeksikin, että mitä mä oon ajatellut, että jos tätä tehdään, niin se johtaisi tähän ja onnekseni ne kaikki perstuntumallakin arvioidut asiat on sitten johtanut hyvin tuloksiin ja kehityksiin urheilijoilla. Mikä on ollut urasi suurin opetus tai oivallus valmentajana tai urheilijana? Ja suurin oivallus valmentajana tai urheilijana. Se on varmaan ollut sellainen asia, että varmaankin se asia, että jos urheilijan saa nauttimaan tehdystä työstä, niin se tuottaa tehokkaiten tulosta. Eli monesti liittyy siihen, että mä en pelkästään arvosta niitä uusia ennätyksiä, vaan siitä, että urheilija tekee sitä työtä, niin se työ on se, jonka sivutuotteena tulee ne hyvät tulokset. Se on varmaan ollut ehkä sellainen niin kuin valmentajana ehkä sellainen niin kuin
vahvin aha-elämys siinä, että se on se, kun urheilijan saa, tai jos urheilija nauttii, tai jos urheilija saa nauttimaan siitä tehdystä työstä tai siitä tekemisestä ja salille tulemisesta, niin sivutuotteena on sitten se, että ne tulokset tulee olemaan hyviä ja kehitys eteenpäin. Että kyllä se silloin, jos se motivaatio löytyy ja jos sitä pystyy jollakin ruokkimaan, niin silloin yleensä urheilija on tyytyväinen, vaikka ei ennätyksiä tuulisi, kun se tykkää se tehdä sitä reeniä, että se pääsee tekemään taas sitä kivaa hommaa. Ja silloin ne väkisinkin tulee sitten ne hyvät tulokset sen niin kuin sivutuotteena. Onko sulla tavoitteena tehdä podcast, niin kuin semmoinen podcastisarja, joka jatkuu niin pitkälle kuin kuka ikinä tietää? Joo, kyllä. Mulla on ollut suunnitteilla aloittaa podcastia. Tämä oli hyvä alkusysäys tähän nyt tämä koulutyöhaastattelutilanne. Tälle, että mulla on tuossa yhden toisen valmentajan kanssa ollut puhetta siitä, että mä menisin sinne tekemään podcastin ja ehkä tilanne siinä toisinpäin, että mä haastattelin häntä ja hän saa sitten kertoa siitä omasta tekemisestään ja näin poispäin, että sinne varmaan tämän jälkeen sitten, että Petterille terveisiä, että täältä tullaan seuraavaksi, että nyt on käytetty tämä setuppi tähän podcastin tekemiseen ja nämä on kaikki perässä raahattavaa tavaraa, niin sitten, että on tämä koko kuvio kokeiltu ja näin, että oli tarkoitus aloittaa ja jatkaa podcastin tekemistä, että siinä varmaan tulee olemaan vähän laidasta laitaan asiaa sitten, eri ihmisiä. Ja jos jollakin on kiinnostusta, niin tulla haastateltavaksi tai muuta vastaavaa, niin heittäkää viestiä vain, katsotaan mitä saadaan aikaan. Onko sitten sopiva vetää vaikka joku lopputerveistä tai joku tommoinen? Joo. Lopputerveiset. Tämä oli nyt tästä ensimmäinen podcasti tai haastattelutilanne, joka on opiskelijatyönä tehty ja mä oon tässä kovasti yrittänyt sitten vastata kiperiin kysymyksiin. Ei muuta kuin reenatahan viisaasti ja kova. Yes.